mun mielestä sillä ei ole mitään väliä, miten voimakas tai vahva sä oot, jos sua päin heitetään tähti, niin sä kuolet. Moro kaikille! Tänään Rankedissa me käydään läpi top 5 vahvimmat kautta voimakkaimmat pelimaailman hahmot. Ja tää tosiaan perustuu mun mielipiteisiin tää lista, ja jos mä voisin tehdä jonkunlaisen simulaation, missä nämä kaikki tappelee toisiaan vastaan, mä tekisin sen välittömästi. Mutta mä oon Lauri, tässä on Jesse. Yksi tyyppi, pakollinen, jos ei löydy tästä listasta, mä lähden saman tien menee, mä lopetan. Mut Dragon Ball Z Funny Boyn pakko sanoa, että Goku tai Gohan, jompikumpi näistä on pakko löytyä tästä listasta. Okei, no hyvän heitit, koska mulla on itse asiassa heti vitosena tässä Goku, joka on siis Dragon Ball Z:n pääkarakteri. Ja Goku olisi voinut itse asiassa tulla mun mielestä vähän korkeammallekin tässä listassa. Mä olin just sanomassa, että jos sä sanot se viidentä, mä lähden menemään. Hyvä, et sanonut. Gokuhan on pääasiassa anime-hahmo myös, eikä oikeastaan pelihahmo, mutta mä oon itse Budokai, mikä onkaan PlayStation 3 tai 2 ollut sitä peliä pelannut aika paljon ja siinä Gokulla grindannut. Minkä takia hän on tässä listalla ja osaa räjäyttää tähtiä, supernopea, supervahvaa, periaatteessa kuolematon, koska se aina toivotaan takaisin kuitenkin niillä palloilla, kun se kuolee. Mun mielestä aika ansaittu paikka. Ja neljänteinä meillä on Kratos, joka on siis God of Warin päähenkilö, joka on siis Zeuksen, eli Kreikan mytologian ylijumalan ja kuolevaisen, jonkun randominen oikeastaan tiedä, koska en ole God of Waria pelannut itse, poika. Ja minkä takia Kratos on tällä listalla, on sen takia, että sillä ei ole oikeastaan mitään väliä, tuleeko sieltä vastaan joku Matti Meikäläinen, satuolento, jumala, titaani, koska se aina myllyttää ne kuitenkin. Ja se aina voittaa ne. Joo. Mitä itse God of War on pelannut, niin aina se pieksee ne. Ihan sama kuka sieltä tulee. Hakkaa vaan seokset, jos mä lähden menet. Kuka voittaisi, Kratos vai Goku? Toi on paha kyllä, mutta Goku osaa lentää. Mä annan sille sen. Ja silloin tiedät sä, että se voi ampua noin. Niin se voi Goku voi räjäyttää sen planeetan, jos tossa Kratos on. No on molemmat oma maailmansa, et onhan Kratos ihan täysin ylivoimainen siinä omassa maailmassa, jossa se on. Joo. Kolmosena tulee semmonen, jota ei ehkä kaikki ihan tiedä, nimittäin Sargeras. Tiedätkö kukaan Sargeras? Ei sano mitään, en oikein. Elikkä Sargeras on käytännössä Warcraft-maailman se, joka on kaiken pahan takana. Elikkä periaatteessa mitä tahansa pahaa tapahtuukin, niin luultavasti Sargerasilla on lusikka siinä sopassa. Ja sitten nämä koko Warcraft on vähän sitä, että loppujen tapetaan niitä Sargerasin minioneita tai alamaisia, kunnes sitten tapetaan vaan vahvempia alamaisia, kunnes lopulta päästään sen Sargerasin kimppuun. Tai siis eihän sitä ne pelaajat pääse myllyttämään, mutta siinä on niinku kaikki, siinä on ne kaikki Azerothin voimakkaimmat tyypit, kaikki titaanit, Pantheonin jumalat, kaikki sitä vastaa ja sitten ne saa sen tapetun. Onko se niinku animaatio? Sellainen, missä näytetään, että se tapetaan? Joo, mä voin itse asiassa näyttää sulle tämän, koska tämä on mun mielestä ihan siisti. Se take pystyi tämmösen miakan tästä ja työntää sen tonne Azerothiin. Siis planeetan läpi vaan? Joo, sinne vaan. Äijä ei paljon pelleillä. Joo. Miksi? Siis se, tämänhän ideana on, että tää oli ennen hyvis, mut sit se tuli vaan siihen lopputulokseen, että kaikki kuolevaiset on tuhon tuomittu, joten on vaan parempi tappaa. En oo tosiaan nähnyt en oo kuullut tosta hahmosta, vaik varmasti ois pitänyt, et on sen verran bovii kyl hakannu. Et ihan taisi olla 80 level siinä Breath of the Lich Kingissä, sen ihan väärin muista. Mielenkiintoista, en tiennyt, aina oppii jotain uutta. Ja tuossa lopussa ne nyt vangitsi sen sitten. Joo, ne vangitsi. Okay. Ei tappanut. Voi olla se sitten tulee jossain vaiheessa takaisin. Aina ne tulee takaisin, että ne saa jatkoa. Näin se tapahtuu, näin se toimii. Tästä tyypistä mä en ollut itse ensin kuullutkaan mitään, siis ennen kuin aloin tekemään tätä listaa, tein taustatyötä tästä ja kattelin vähän tätä tyypin myllytystä. Ja tää on Asura, joka on siis Asuras Wrathin päähenkilö. Ja se on yksi 8 Guardian Generalista, jotka on niinku jotain demigaadeja. Sitten ne 7 muuta petti sen ja keisarin ja ne tappoi tämän tyypin. Ja sitten tämä tyyppi meni Manalaan ja tietty tämä oli tosi vihainen siitä, että se petettiin. Ja sitten se spendasi seuraavat 12 000 vuotta kiivetä jotain pillaria takaisin kuolevaista maailmaan, että se voisi saada sen kostonsa. Eli vihainen äijä. Joo, tämä on vihainen äijä, koska tämän koko niinku, ilmeisesti voimat perustuu siihen, että mitä vihaisempi tämä äijä on, niin se voimakkaampi se on. Okei, okay. En ole itse kuuluikin. Ja loppujen lopuksi viimeisenä pomona tässä spoilereita muuten päihittää jumalien jumalan. Ei ihan mikään semmoinen pieni saavutus sinänsä. Mut sai kostonsa. Joo. No niin, kannatti kiivetä 12 000 worth. Joo. Ja sitten viimeisenä
ja tai oikeastaan ensimmäisenä on Aurelion Sol. Ja tää on niinku nyt se the big boss. The big boss, the final boss kyllä. Okay, eli voimakkain tyyppi. Voimakkain tyyppi ikinä. Ja okei, mulla on isot odotukset. Mut sähän oot pelannut Lolia myös. Joo, jonkun verran. Ja Lolissahan tietenkään tää ei ole niin ylivoimainen itse League of Legendsissa, koska siinä sillä Lorella ei käytännössä ole mitään väliä. Mutta Loren mukaan tää on tämmönen jättimäinen avaruuslohikäärme, joka on, mä en ole ihan varma miten iso se on, mutta ilmeisesti se voi niinku pitää tähtiä sen kädessä kyllä. Ja okay. se on myös luonut kaikki tähdet, että se on vähän silleen se niinku, synty tyhjyyteen. Ja sitten sieltä se loi kaikki tähdet ja sitten, mä en tiedä, jostain syystä yhdellä tähtien tuli planeettoja myös mukaan. Eli se käytännössä loi elämän. Mun mielestä sillä ei ole mitään väliä, miten voimakas tai vahva sä oot. Jos sua päin heitetään tähti, niin sä kuolet. Mut kuolisiko Goku? Musta tuntuu, että Gokukin saattais kuolla. Voisihan se Goku käytännössä räjäyttää sen tähden sitten. Niin, kun se räjäyttää maapalloakin. Mut kuinka niin. Tähteä se voi räjäyttää ennen kuin sen voimat loppuu? Mut tossa pelissähän se heittää myös galakseja. Okei. Niin. Se on sitten vähän. Eli se on sitten voimakkain? Mun mielestä joo. Niin kuin mä sanoin, tää perustuu mun mielipiteisiin tää lista. Että ensin Jesse, onko sulla jotain asiaa, mistä saisit ehkä eri mieltä, mikä sun mielestä olisi pitänyt tulla listalle? Ei, Goku. Se oli listalla. Mä oon tyytyväinen. Mut hei, tää lista oli tässä. Ja laittakaa kommentteihin alas, millaisen top 5 ranked listan te haluisitte nähdä. Mut muistakaa subata ja ensi kertaa. Peace.